I like to play here because it's like new. I discover how volleyball it's going here, and it's totally different in France. So I'm excited to discover everything. And how is Kusamo? Place. Cold. It's cold. It's nice city. We just practice and rest. So I don't have no time to visit yet. But nice place. And a lot of snow. Of course, let us know. Okay. Today. We didn't play our game. We just were trying to be in, but we couldn't because LP they play very good. They serve really hard, so we didn't have we didn't respond how we have to do to can play better. Yeah. It's new for me, so I don't know if I have an idea. I wait a moment to see really how it's going, but it's really new for me, so I really try to get in to how do you say to get the rhythm in this program. Always when you play this this kind of team, it's excited. You wanna be you wanna show your best, but it's always hard because they used to play Champions League, so it's not the same level than the normal league. But it's always excited. Is it surprise for you that in Finland enemmän kuin yhden pallon kentällä? No kivaltahan se aina tuntuu päästä kentällä, että vähän on ollut tuossa ehkä pientä Veitsen kanssa temppuilmista tuossa pari päivää sitten, mutta että sitten treeneissä ei ehkä ihan mennyt ihan niin putkeen, mutta sain nostettua sitten peliin vähän taas tasoa. Että tosi kiva oli päästä pelaamaan. Kuten aina. Se on odotan, ei ole tuntunut. No siis mä nautin itse siitä, että kun katsoo peliä, kun Viki pelaa hyvin, niin tietty nauttii siitä ihan katsomisesta, että se pyörittää peliä hyvin. Tietty mä oon silloin onnellinen niin kuin siitäkin, että joukkueella peli kulkee hyvin, Viki pelaa hyvin. Sitten jos ei mene niin hyvin, niin sitten tietty tulee niin kuin parhaan mukaan se päivä. No tietenkin silloin, kun viesti pelaa tuollaisella tasolla, niin kuin se tänään pelasi, niin eihän Suomesta löydy pysäyttäjää. Ja niin kuin nähtiin tuossa kolmannen erän alussa, että kun syöttö kulkee rennosti, pystyy painamaan ja meillä ei taas vastaanotto sitä pysty toimittamaan sillä tavalla passarille, että päästäisiin tekemään tehokkaita hyökkäyksiä, niin kyllähän sitten jälki on rumaa. Mutta silloin, kun me saatiin palloa hyvin passarille, niin kyllä meillä niin hyökkäysvoima siinä vaiheessa riittää, mutta tietenkin se ensimmäinen ehto on, että se pitäisi sinne saada. Ja kyllä niin kuin kotisalissa niin viesti näyttää olevan todella, todella, todella vahva niin kuin syötössä. Ja sitten taas vastaavasti me ei päästy syötöllä painaa taas ollenkaan heidän vastaanottoon levälleen. Että kylläpä se silloin on aika yksipuolista. No tietenkin tämä nyt oli aika lailla viestin näytöstä, että eihän me päästy pelaamaan sitä omaa peliä, mitä me olisi haluttu. Että ei tästä nyt pysty sillä tavalla sanomaan mitään, mutta kyllähän toi tilasto tietysti osoittaa sen, että ei me päästy sillä tavalla pelin sisään niin kuin olisi toivonut, että viesti pelasi aivan upeista peliä. No joo, tämmöinen eilenkään ei pelattu varmaan huonosti, mutta kyllä tämmöinen näppituntuma mulla on tässä viestin, kun on viestissä ollut valmentajana, niin tämä toinen peli aina tuplapeleistä niin on meille selkeästi parempi, että tänä päivänä kyllä oltiin niin kuin valmiita heti ottelualusta ja missään vaiheessa taktisella puolella ei tarvinnut huomautella ja jokaisesta pelaajasta huokui semmoinen peli-ilo ja kyllähän tuommoinen syöttö ja toisaalta tämmöinen vastaanotto, mikä tänä päivänä oli, joka parani vaan loppua kohti, niin takaa sen, että meidän voittaminen on kyllä haasteellista ja melkein haastaminenkin siinä vaiheessa aika ison työn takana, että tänä päivänä oli hyvä peli minun mielestä kaikkiaan. Torjuntahomma on semmoinen, että hämäläinen naapuripuolella pisti tempoa passeihin jonkun verran, niin vähän nelospaikalla oltiin ongelmissa, ei nyt kovin suuresti, mutta ehkä pikkusen enemmän olisi odottanut torjuntoja tai ennen kaikkea siihen liittyen sen puolustamista, mutta kyllä tuo peli oli huomissaan tänä päivänä.